7.4.98 liikkeessä haastattelua. Minulla on stadionpalvelu. Minulla on haastattelee Anvaapala ja Arto Laventa. Ja paikalla on myös Ilturvali. No niin. Mun mieleen jäänyt 39, no auringon pimennys, mä olin heinän niitossa hevosella, muistan sen Saran, tai noihin silloin saattiin Sarka, mikähän nyt on, nyt ei Sarka ole, niin olin siellä ja en muistanut, mutta yhtäkkiä linnut rupesi laulaa ja tummentui se ja päiväsi näin, se on sellainen joku elämys taas se ja siinä, näin se kauaa kestänyt mulle loppu ja mutta oliko siinä aamulla sitten jo ilmoitettu täällä Sakeman, niin oliko se siinä jotain hämminkiä oli siellä, että tilanne oli jotenkin sellainen jännittynyt tai miten siitä ilmoitettiin ratiossa, mutta että tämä jäi sieltä 39:stä mieleen. Ja, no siinä muistan niitä lähtöä, se porukka läksi ja mutta sitten se alku, ensimmäinen on oikein pilvinen päivä, se 30. marraskuuta tuli tuon ikkunasta, niin tuli itästä koneita alhaalla ja niitä katsottiin, että mitä ne on, mutta sitten nähtiin, että siellä on punainen tähet ja siinähän ei sitten, oltiin muutama aika siinä Skovardiossakin siinä kylässä silloin puolen kuun, tällöin joulukuun, tämän pommin siinä puhuttiin silloin noita palopommia siihen kylään, ja, mutta siitä sitten, niin sitten me on hurjat pojat, tai mitä lähtee pyrkimään, että ei tästä näin. Tulee, että nyt Kotkassa käydään, että me yrittämään ja päästiin sinne. Ja, no sinne ei, myöhän ei jouduttu suurempiin taisteluun, koska se oli just niin siinä rajamailla Härkäniin, mitä siinä oli. Ja sitten se seuraava sinne Virolahteen päin siinä. Että se meni sinne ja mutta siitä sitten jatkettiin suoraan. Tultiin tänne oikein Lappeenjärvelle ja siitä alkoi sitten se, niin kuin sanottu, vakinainen. Sitä käytiin sitten siellä. Tavittiin siinä Hurtanmaalla tai valtatien varressa, mitä menee Lappeen. Tavittiin siinä, oltiin paljon siinä. Ja sen Kivijärven pyörittiin sinne, ja käytiin ja kaikkea. Mutta sitten siinä valmistui silloin 4 tanttura, vai mikä se on? Paraakit ja siellä sitten kerittiin sen verran, että niihin uusiin paraakkiin, että ne torakatkin se majoitti sinne samalla, ilmestyi sinne heti kohdalla. Se on talvella, mutta sitten kevät talvella se on rekikeli vielä näille yksi, niin se oli yksi jo, niin sen verran on lunta, että hevoset tai reikä ja niissä oli meidän kamppeet, että siinä me sitten marssittiin Lappeenrantaa ja siitä 12 kilometriä sitä vanhaa Viipurin tietä, se on sunilla se paikka, missä on se rajavartijan komppania ja pääpaikka ja siitä sitten. Ja meistä osa joutui suoraan vartiolta, kävin sen verran Rapattilassa vartiolla, en ollut kauaa, 2 joulun. Mutta nähtiin siinä se Kananojan kartano ja siitä meni se Viipuri-Imatra-tie ja siinä on liikenne hirvittävää. Me oltiin tultu justiin ne vanhat järmut, niin nehän ei pannut mitään ylös. Me saatiin kirjoittaa jatkuvasti, että monta hevosta vai mitä menee Imatra, kun se on mahdollista, että veti sinne sitä, että se meinaa alkaa sitä joskus. Niin mutta me oltiin siellä, osa vaihdettiin sitä porukkaa, sitä nuorta porukkaa, toltiin pari viikkoa sitten. Tultiin komppanin paikalla, vissiin asentoa ja lepoa opettelemaan. Siinä oli, kun kuvasta. Mitä vuotta tämä oli, kun
tunti sitä Rapantilaa. 41 tuntia silloin, joo, niin, ja me kerittiin, niin se oltiin, ja sitten siinä... Se oli ennen sotaa. Niin se oli jatkuu, niin se on se väliä, niin väliä. Välirauhan. Joo, kevät, no niin, ja sitten tuli, niin siinä oli sitten jo sulaa, kun siinä alkoi sitten sellaisia, se partiointi, että käytiin vaikka ei ollut mitään siellä. Rajan takana. Näin. Niin, ja tuota, siinä oli sitten harjokovat, ja siitähän se pikkuhiljaa, mutta tässä oli ollut yksi, tuomio ja Saimaan kanavassa on sellainen tuomio, tai siinä, niin siinä oli kokoontunut kaikki ne Lappeen Nuijamaan se reserviporukka ja ne piti harjoitukset siinä ja ampui siellä ja no sitten kun tuli se, olikin 10. päivä vai miten niille tuli kesäkuuta se kokoontuminen, niin on sillä jälkeen sekunnilla kaikki kasassa se porukka siinä ja siitä sitten lähdettiin rajalle ja minä sitten olin siellä muuten siis taistelun lähetyskomppanian päällikölle ja no sen, siitä mentiin Suikista yli Nuijan, ei kun Joutsen on tuolla ja sieltä lähdettiin mitä puolta kanavaa ja oltiin alistettu tälle siniselle rigaltille, niitä kerran kysäsin tuossa, kun kävin, en muista viime kerran, olin, että oletteko nyt sitä porukkaa, missä oltiin ja sitä länsipuun. Nämä oli vielä, mulla oli sellainen tempaus, että ne oli lomalla silloin päässyt maatalouslomalle, mutta mulle soitettiin ja mä taisin olla ainoa, joka oli niin tärkeä, että soitettiin. Ajattelin, että soitti pitää nyt pois lomalta lähtemään. Ja ajoin sinne omalla polkupyörällä matkaa, mutta en se matka mitään, se on monta kertaa. Mutta sitten lähettiin, ja kun minulle lähettiin, niin minä toppaan otin valtion pyörän, ei kun oman pyörän mukaan, ja siellä minä joudun hirviästä ajamaan, sitten lähettiin siellä. Täältä Joutsen on sitten se Martti siinä Nuijamaan järven päässä siellä. Tämä se tuo. Suokumaan järven päässä. Ei, joo. Siellä oli, no, Vattila oli pohjoispuolella. Niin, no ja sitten tuota. Se. Lähtinen. Nuijamaan oli valittiin sitten eteläpuolella. Niin mitä se on? Ja tuota, käytiin tuota, niin ne on, siinä mä en se, niillä käy sitten, siinä mä en lottia, siinä se saa tykistölampu siihen vartiolle vielä niille, me tuli suunnistuksissa jälkeenpäin joku vuosi rajaa, siinä samalla vartiolla käy oikein hurja maasto siinä, kun tapasin. Myös siellä länsiä, mä lähettinä, niin se, koska siellä ei ollut, niin me joudun ajamaan Rättijärveltä tänne tähän polkupyörällä ja isännät siellä sanotaan, että siellä on tuota miina älyö tai miina vaan. Mä ajelin vaan, mutta en mene ilmaan siellä männy ja tultiin Rättijärvi ja siinä niin, Rättijärvi on räjähdetty. Tuskilaa oli, siellä meidän porukat kävi. Se jäi, mutta siitä me lähdettiin tuonne Portin Hoikkaan kiertää Viipuria. Se pyörä on tärkeä, koska silloin ei ollut kumia kuin siviili. Se olisi ollut. Lähdettiin marssiin ja se jättää sen pyörän siihen Rättijärvellä. Ja sitten joskus no niin, mentiin Portin Hoikkaan, missä Talvisodan viisi. Oli siitä taliin ja jossa eli eihän siinä nyt on paikka. Sitten vielä missä oltiin jo motissakin välillä, mutta sitten tultiin Säiniölle. Mikähän se päivä? Tuli vettä, kun tuota kovaa ukkosen ilmaa, niin pimiä kuin olla ja osaa. Ja
tuntui sitten, kun nyt haastetaan jonkun kanssa, että varmasti oli sekaan naapurin kanssa. Sitten aamulla niin me oltiin tuo, olikohan se Liimatan pysäkki, no se on ton, ei ole niin tärkeä, mutta se on Viipuri. Tali, kun mäkin näkyi kaikkea, me oltiin aamulla siinä, kuivatettiin siinä ratapenkarella itseä ja naapuri vetää pois Porlammilla päin ja siinä on mahdoton motti, me oltiin sivussa siinä ja se on sellainen pikkuinen, yksi kaksi, vetää kaksi mustaa ratsua meidän eteen siihen, kaikki ällistyy, että vetään hän nyt on. Sitten joku sanoi, että ryssiä hän on. Se ei myö keritty, mutta meidän konekierrolla ampunut se toinen hevonen siitä, että ne kiekkas takaisin entiin ja pääsikö pois. Se on sellainen episyyty ja se on hurjan kiva. Ja, taikka ei kiva ollut, mutta että kumminkin sellainen tilanne, että mitä sattuu. Ja näin siinä sitten, niin aikaisin rupesi näkyä, kun lippu nousi Viipurin Taikaan linnaan sinne. Ja me iltapäivällä me marssittiin läpi kaupungin. Siinä se kerittiin, asemahan oli ihan ja mitä siinä oli. Tultiin Nurmen asemalle ja oltiin yö siinä ja seuraavana päivänä lastattiin. Ja jännitettiin, tullaanko Ankoon vai Kouvolassa käännettiin Pieksämäkeä ja Pieksämäestä käännettiin itään ja mentiin Jessolaan tai Säämäjärvelle, minusta se on Säämäjärve. Siinä kankaalla purettiin, kun rata loppui. Niin, mutta nyt kun käytiin siellä 2 vuotta takaisin, niin ja siinä sitten purettiin ja sitten alkoi toinen toisen etäkohti. Äänis vai tuota Petroskoita, kun ensimmäinen, mitä on jonkun kahdakaan, siinä oli Rääsä ja tuo, on sitten se paikka, se seurasta ennen siinä tuo, minulla on tuo Muurikkaan poika Salmela Nykämä siinä silloin. Mikä sen tuon, no pikkusen 10 kilometriä ennen tuota. Mietin tuossa tuntemattomassa näkyy, kun tuota siihen Töyrylle tulee siihen Harjanteelle. Kuka niistä nyt sit on savolainen se on, mutta mikä se siinä on, niin lausuu, että tämän takia, että sitä nyt on taisteltu tällainen rähjämeen. Tultiin samasta paikasta, aika niin, en tiedä, onko samasta, mutta on samalla viisiin filmattu, niin tultiin jo. Koko surki ja näkyyhän siinä on Lahden pohjukkaan, että sun toi tultiin Äänislinnaan ja se ja siinä muutama päivä ja sitten lähdettiin ylöspäin kohti Karhumäkiä ja siellä tuota siinä on välillä Kuntsjärviä ja Kemsjärviä ja mitä niitä nyt kaikki on missä on niitä kahakoita ja näin tuota Karhumäkiä näytä, että vaan oltiin niin kuin sivuvarme, ettei me joutu tarttelemaan ja sitten niin on välillä kaikki. Ja no, ihan suurin piirtein tultiin Suurlahteen ja siinä sitten käytiin omat siinä kainat. Siinä meillä tuli, oltiin siinä kylällä ja siinä vuoren majoitettu. Silloin tuli täytennys 22 ja tosin mun herkupon 23 käytännössä siinä. Mutta siitä me olimme kauan. Tarve oltiin ihan tuntunut loppu. Siinä on niitä siinä käytiin sitten Suurlahdessa omat pitkiä kertoa. Mutta siitähän me sitten silloin talven aikana ruvettiin hiippaamaan eteläpuolta Seesjärviä sinne Paateneeseen ja siellä oltiin vartiossa sitten jossain Poukamissa siellä Seesjärvellä ja sitten keväällä tai kevät talo, niin hajotettiin sitten siitä meidän lutunan
jäi siitä, oliko se tämä, en muista, että 70 kilometriä sitä on pataljoonalla. Olhan siinä vissi jotain täytennyksiä välillä tarvitse. Niin sinne Kuusniemeen saakka ja sitten siitä jäi alku vissiinkin se, onko se nyt Rukaan vai mikä sitä on, missä oli yhteistyö. Sillä vielä välillähän siellä käytiin kuinka kauan, kun 3 vuotta seilattiin sitä välillä. Se oli niin kuin korpituki. No ne on ihan tuolla, että 3 kilometriäkin on toisen kumpareen väliin, että ollaan siellä miinotusta, mutta ne löytyy aina, mistä se pitäisi välistä. Siinä, että käytiin. No siellä on ollut yläpuolella. Sitten on letitty sitten sellaisia kallionkukkuloita, siellä oli järvikannaksia pieniä ja niin. Siinä oli se Jolmajärvi 40 kilometriä vissiin, mitä se on välissä, että sehän antoi. Mutta sinnehän se sitten kävi kivikolle silloin kalpaten sen porukalle, ne talvella tuli yli ja ennen. Vähän nyt siellä on oltavalla miehiä, mutta niitä on sitten kaikki poltti ne korsuja, mitä niillä oli siinä. Käytiin sinne kylään Pahasassa nyt. Pari vuotta takaisin. Se oli se ukkokivikon. Se on se, joo, se on se ja siellä on, niin se on, hän on päällä siinä. Oli, niin oli, oli, niin koko on niin loppu. Ja siinä on sitten, kun monessa päivässä alkoi sitten, täällä petti, niin, tai en mä tiedä pettikö, kannattelen, niin näissä on, ei saa sanoa. Jouduttiin lähtemään lipettiin sieltä. Sitten 44 ja siellä sinne sen verran siellä välillä, että se on hirveä, kun se on niin pitkä, se nyt ymmärtää, niin sitä vankia jäi. Nyt kun lukee, niin se tuntuu ihan mahdottomalta sen. Sitä muistutko, kun siellä nyt on vissiin aika tarkkaan saatu, että mitä nyt sellaiset välit, kun on niin kenttävartioon, milloin petti koirat, ne olivat, uskalsa sanoa, että ilman ne kattovat niin monta miestä, niitä mä en silloinkin, kun koira tuli sieltä, hävelytti häntä, että kyllä mitään ole, mutta se olikin viimalla se koira, niin se, se teki siinä vilkkiä, niin kuin mä en 4-5 minuuttia kerralla. Vaan, niin mä saattin, mä nähän mitään niitä omia. Jouluaattona siellä saattoi. Oltiin tuota vaihtamassa poikkia ja tuiskus ja se pitää aseella olla sen, se on etäällä pikkusen siitä teltasta. Se on kyllä. Yllätti sinne ja pitää kaiken näköistä sellaisella jo väliin. Mutta tosiaan sitten 43, niin siellä on sen verran, että tällainen urheiluhenki, kun on ollut, niin läpi elämän. Siellä on murtomaan juoksukilpailut. Patalle me oltiin silloin, eihän siellä uskaltanut harjoittaa mitään, mutta jos partiossa joutui, niin joutui liittyen, niin uskallaan mihinkään lähtiä. Jos ei pakko ollut yhteyttä pitää. Ja, oli se sen verran se henki. Sitten me olin kirjoittanut kotiin, mutta laittaa kengät ja piikkarit. Ne ei kerinytkään ja no, aamulla kova hinku, että oltiin siinä Salkovaaran takana siinä niin kankaalla. Meillähän saappain kanssa, mutta meillä on kirjurina siellä Villanen Aarinen. Nyt on meitä edes mennyt jo, mutta että kovaa nyt vielä kuntourheilija kävi siellä Brasiliaa saakka niissä seiväshyttöissä. Ja 70-vuotiaana. Niin silloin oli piikkarit, niin me antoi mulle ja niissä on mahtavaa, mutta minä voitin se, silloin sen murtomaajuoksun bataljon. Juostiin, tai Timon Tauno haastaa samaan kohtaan, missä juostiin. Minun minusta monessa se oli, minä taisin hävitä sillä Karjalla, ei kun tuo Maaselän kannaksen mestaru, siellähän oli sitten jo näitä maan huippuja. Mutta että sitten minun pitää päästä leirille ja missin sitä Karhumäkeä, mutta sitten iski taas toinen tuo ripuli tuli niin kovasti. Se jäi ja niinhän se urheiluhomma jäi siinä sitten.
Mutta että kumminkin se eli pikkusen siellä, että sitä on. Siinä, silloin sieltähän sitä sitten lähdettiin, marssittiin kuinka monta päivää ensin, kun se alkoi täällä kata pois. Ja Porajärvellä tavattiin siitä seuraavan kerran. Tavattiin mulla sellainen, kun hehtaari kysyi, että mikä hän on ampunut. Monesta piisosta, niin mehän on siellä korvessa ollut sellaista, että se on uutta taas siinä Porajärvellä. Ja sitten sitä vaihteella menestyksellä sinne, kun Porajärvi tulee tänne Liusvaaraan ja Ilomantsiin tie. Ja siinä oli siinä Liusvaara, se on niin kuin kuuluu Ilomantsiin, se on ollut silloin Talvisodassa jo mennyt, että mistä se viiva lähtee tänne Hurppuun, niin se on siinä justin onkin siinä toisella puolella. Siinä jättiin mottiin jo no, pari vuorokautta sitten aikaa. Sellaista lähellä. Hiippaajin kanssa lähellä 100 tappoa, niin se on kovin toivotonta. Siitä sitä piristettiin, kun se melatiin se motti auki ja sitten me pantiin autolavaa ja Ilomantsin kirkon kautta Tolvajärvelle, kun se tulee sieltä vastaan ja siellä se loppui sitten. Oltiin melkein niin kuin käsirysyssä välillä, kun joutui niin pitkältä mennä, kun päästiin ja sitten siinä otettiin se solle, tai oli se hankalaa, kun hän on kaikki. Näin. Siinä sitten Tuohumajärven tuota Wärtsilässä lastottiin ja näin illalla. Ja vakkoja sitten junaan ja mukaan se sitten mennä, että vielä käydään pohjoisessakin tuolla Pelkosen niemellä ja vähän yläpäällä. Ihan sinne. Jotain päästä sinne on. Tenniokin vissiin siinä on ollut siltaa, missä käytiin sitten varmasti. Mutta sitten hän tuli yli, tai se on marraskuussa, kiinni, että nyt autetaan marssia alaspäin ja Pontiomassa junaa ja sitten kylille asemalle. Ja sitten kun koulu, mikä nyt on sitten kyllä siellä, missä leikattiin tuota natsat pois.